minähän olen aina ostanut läheltä silloin. Ja ainoastaan kaukaa ostettiin silloin, kun ei muualta saanut. Meillä oli tomaattiviljelijät samasta paikkaa kuin nyt, kurkkuviljelijät samasta paikkaa, salaattiviljelijät on sama paikka, mistä ostetaan tänä päivänä. Ja vanhin tuottaja, mitä meillä on. Ja sitten perunatuottajat, kaikki, saa sanoa, että oikeastaan kaikki mitä maasta tulee, niin ne on oman maakunnan tuotteita. Ja siihen sitä on pyritty tänä päivänäkin, että mitä lähempää ja mitä nopeammin asiakkaalle sen paremmin. Tukkutalosta Riitta, terve! Tämähän me kuule huomispäivälle laitetaan. 1 pussi. Minkähän merkistä teille on tullut sinne? Huomenta. Tukkutalo on vuodesta 1959 alkunsa saanut päivittäistavaroiden toimitustukku täällä Etelä-Pohjanmaalla. Ja me 90-luvulla, kun toiminta lähti sitten muuttumaan ja laajentumaan kaikkiin muihinkin elintarvikkeisiin, niin perustettiin muiden tukkuliikkeiden kanssa tämmöinen valtakunnallinen Suomen palvelutukkurit-ketju, mikä sitten palvelee valtakunnallista toimintaa, yhteishankintaa teollisuuteen, markkinointia. Ja se on tuonut meille niin kuin lisäpuhtia, tämmöistä valtakunnallista osaamista tähän toimintaan. Asun Jyväskylässä ja kaveri tuli meille, sukulaismies, kylään ja rupesi kertomaan, että kun hän on tehnyt virapelihomminaan sellaista työtä, että hän on Vaasasta päin tuonut tavaraa ja tuonut kauppoihin täällä ja huomannut, että täällä ei ole mitään semmoista palvelua, tämmöistä tukkupalvelua, niin ajateltiin, että lyödään hynttyyt yhteen ja kokeillaan. Eihän se anna, jos ei se mitään taloon jätäkään. Niin mä muutin Seinäjoelle sitten 59 kesällä ja aloitettiin homma. Ja eihän se nyt mitään herkkua tietysti ollut, kun ei ollut minkäännäköistä alakoulutustakaan. Mutta siinä se vaan meni sitten muutama vuosi opetellessa. Minä olin paremmin automiehenä ja kaveri oli sitten niin kuin siinä päsmärinä, joka johti sitä ja piti raha-asiat niin kuin kunnossa. Mutta sattui sitten niin, että tämä kaveri kuoli ja mä jäin sitten siihen yksin ja se lopetettiin koko firma sitten. Ja samana vuonna aloitin sitten omalla nimellä niin kuin kala- ja maatuotteena vuonna 1964. Ja siitä se on pyörähtänyt käyntiin näihin päiviin asti. Nimi vaan on muuttunut tässä välillä sitten. Tässä on näitä omenat sieltä. Aina se. Pyrkimyksenä on saada tuottajalta asiakkaalle tavara mahdollisimman nopeasti tietenkin. Parhaimmillaan salaatis on samana iltana kerätty salaatti on aamulla 7 kaupasta ravintola. Että kun tilaus annetaan tuottajalle aamupäivällä, se kerää tuotteen, iltapäivällä oma auto hakee ja se on illalla meillä jo keräyksessä. Hamburgeri on ollut Tukkutalon asiakas lähemmäs 30 vuotta ja
ja ensin edellisten omistajien aikaan ja nyt nykyisten omistajien aikaan. Ja, me ollaan tilattu Tukkutalolta lähestulkoon suurimman osan meidän, mitä me myydään, niin tavaroista. Ja Tukkutalolta saadaan tuoretta ja nopeaa ja varsinkin tapahtumien aikaan se on tosi joustava, se on viikonloput ympäri, saa sanoa kellon auki, että saat tavaraa silloin kun tarvitset. Niin se on helppous meille ennen kaikkea ja tuoreus ja lähitavaraa täältä lähellä. Amokka käyttää Tukkutalon Heinosen palveluja sen takia, että se on lähellä ja se on suuri firma ja luotettava ja ihmiset on jotenkin hirveän helposti lähestyttäviä sieltä. Että heidän kanssa pystyy sopimaan jostakin niin kuin erikoistuotteista esimerkiksi. No, me ollaan vähän sellaisia, että me tykätään jostakin tietystä tai tietyn kokoisista katkarapuista esimerkiksi. Niin me voidaan niiden kanssa sopia tällaista erikoistuotteista. Mutta sitten myös niinku tuore tavara, niinku se tulee lähituotantona, tulee vähän kauempaakin jos haluaa. Se on varmaan niinku se koko homma. Laadun tarkistusta. Joo, mutta siinä on kyllä laatu. Joo, mä katsoin vaan tuota. Niitä oli Pirttikylästä. Niin. Sehän tuntuu olevan laatutuottajan tavaraa. Pienenä poikana joutui kurkkuja pakkailemaan ja tomaattia laatikkoihin tuolla, niin aina ajattelin, että en ikinä tuu tänne töihin. Mutta sitten armeijan jälkeen isä sanoi, kun tulin, niin sanoi, että tänne kotia et jää makaamaan, että nyt pitää tulla töihin. Ja ajatukset oli tietysti itsellä kaikkea muuta, että lähtee elokuva-alalle ja tämmöiseen. Mutta sitten kun oli täällä varastomiehenä ja automiehenä ja muuta, niin se sitten vaan jotenkin loogisesti, kun tuli asuntolainaa ja muuta, niin sitä vaan niin kuin jäi sen työn perään tänne olemaan. Ja asiat alkoi sitten tietysti kiinnostamaan ja olihan ne verestäkin sillä tavalla, että kun oli pienestä pojasta lähtien joutunut isä ja äiti mukana kulkemaan täällä vihannesta ja hedelmien keskellä, niin olihan se sillä lailla veressä. Ja minä olen ollut kauhean tyytyväinen siihen, että mulla on ollut jatkajia tässä firmassa. Ja moni on sanonut mulle, että tottahan sä käyt siellä firmassa katsomassa poikien perään, mitä ne siellä tekee. Mä sanon, että ei sitä virhettä saa koskaan mennä tekemään, että mennä katsomaan, mitä pojat tekee. Pojat tekee omalla tyylillään ja siihen pitää luottaa. Yhtiön arvoissakin niin halutaan tuoda sitä, että vaalitaan sitä yhtiön historiaa. Se on kuitenkin yli 50 vuotta vanha, ja siellä on kaiken näköisiä tuhansia tarinoita ollut matkan varrella. Että No Tukkutalolta Elina Heije. Kuulehan, tarviiko sä huomiselle mitään? Vähän on hienoa, kun sä olet. 40, joo. mä uskon, että Tukkutalon pitkän historian salaisuus on juuri se, että me ollaan kuunneltu asiakasta ja me ollaan kehitetty toimintaa asiakkaita kuunnellen. Pieni taktikointi on ollut meidän talon systeeminä aina siinä, että silloin kun meillä on mennyt hyvin, niin silloin me ei ole investoitu juurikaan mihinkään ylimääräiseen, vaan me on säästetty. Sitten kun on tullut lama-aika, niin sitten me on käytetty näitä. Meillä on hyvä esimerkki siinä, että kun tuli tämä, mikä se viimeinen lama nyt oli, me järjestettiin silloin sellaiset asiakasjuhlat. Ja kaikki asiakkaat sanoivat, että miten te nyt järjestätte juhlia, kun kukaan muukaan ei järjestä, kun tämmöinen lama on. Mä sanoin, että ei meitä lama lannista, että me halutaan pitää teistä asiakkaista hyvää huolta ja palkita teitä, kun te olette ostanut näin lama-aikanakin. Ja ne oli kauhean tyytyväisiä siihen. Arvojen kautta niin me ollaan tähän päivään asti muuttuvassa yhteiskunnassa pärjätty ja menty eteenpäin. Ja tulevaisuuskin on lähtökohta.